Tässä mä nyt näytän kuinka mä leikkaan siihen laukkuun näitä lappuja. Ensin tässä työkalujahan tässä ei tarvita muuta kuin lyijykynä, sakset ja viivot. Saksit aina mä terotan tästä näin, se käy sit nopeasti se leikkaus tällä noin tuolla saksin terottajalla. Ensimmäinen asia, kun ottaa tämmösen rullan tätä lahjapaperia, tää on hyvin ohutta lahjapaperia valkoista, niin mä leikkaan sen aina suoraan tän kantin, että ne lähtee menee suoraan nämä palat tästä tänne noin. Ja sitten tästäkin tämän leikkaan pois. Koitan tehdä nyt niin, että se näkyy sinne kameraan, kun tää on aina vähän vaikeaa tää työ, kun ei ole kameramiestä vielä kääntelemässä sitä kameraa. Minun täytyy kääntyä tässä sitten näin. No niin, nyt siinä on sitten suora toi kantti. Minä otetaan pois. Ja nämä palat, mitä mä nyt leikkaan, niin ne on puolikas paloja, mutta mä en tiedä, mulla on semmonen siis 3x13. Mulla on aina semmonen hullu idea, en tiedä mistä se johtuu, että mä leikkaan tällaisia 6x13 ja sitten pistän 4-5 niitä aina kun mä punon niin päällekkäin ja sitten leikkaan ne näin puoliksi ne 4-5 kappaletta tuolla kun mä punon niin niitä irti toisista. Niin silloin on puolikkaita. Tää työskää niin kuin nopeammin kun ne tekee isompia palloja. Mä sanon, että 13, niin sitten mä laitan niin kuin 13, 3x13, se on 39, laitan tohon 39. Ja tähän tulee sitten laitan merkin tähän tänne 1 merkki ja sitten laitan 13 kohdalle 1 merkin ja 26 kohdalle 1 merkin. Ja se sama tänne toiselle puolelle. 3x13, se on 39. Tähän tulee se 1. Ja sitten tämä ensimmäinen rivi 13, toinen rivi 26 kohdalla ja kolmas 39 kohdalla. Ja sitten vedän tästä tänne. Se käy aika nopeasti tämä leikkaus. Näin. Ja kerron, tässä on vähän monta tapaa, tässä on monenlaisia, ei kukaan ole sanonut, siinä ei ole mikään sanottu, että minun tapa tässä olisi oikein näissä. Että sitten nämä tytöt, niin ne leikkaa ne nyt nämä palat tästä näin irti, eli se suikale. Ja sitten pistävät ne tjuk tuolla paperileikkaajalla. Mä en oikein sitä sitten koskaan käyttänyt, mä oon leikannut nää vaan ihan näin. Ihan leikannut vaan saksilla nämä palat tästä. Ja nyt tulee tänne päin. Mä sanon, että ne on 6 senttiä leveitä nämä palat. 6, 12, 18, 24, 30, 36, 42 ja 48. Nyt tästä yhdestä tulee 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sitten tänne laitan samalla lailla nämä merkit taas tänne. Laitan tuohon nyt 6, 12, aina 6 sentin välein, 18, 24, 30, 36, 42, 48. No. Ja nyt otan sitten tästä, vedän tohon tähän. Niin se taas melkeistä tänne. Mä vedän se aika pitkälle tonne noin, niin sitten seuraavaa riviä kun laittaa, niin sitä seuraavaa tätä satsia tekee, niin sitten ei tarvitse säästää toisen mittauksen, kun se on jo tuolla pitkällä. Sitten tää käy aika nopeasti kyllä, kun tähän pääsee niin kuin auto, koska tässä kun tähän mittaussysteemiin pääsee läpi, niin tämän saa aika nopeasti. Tässähän tulee 2, 4, 6, 8.
tässähän tulee aina 24 palaa keväällä tästä, ja sitten kun ne puolitetaan vielä, niin se tahtoo sanoa, että tässä on 48 palaa. Nyt ei tätä tarvitse moneen kertaan. Tämä on aika nopeasti tehty. No nyt sitten tästä käydään näin. Sitten tätä ensimmäistä viivaa pitkin tästä alla leikkaa. Ja jos on hyvät sakset, se menee ihan melkein sellainen niin kuin työntämällä näin tämä. Näin. No. Ja sitten tästä taas sitten. Se vähän on noin saksittaan tehotettu. Iso helppo, ei tarvitse sitä sitten. Ja sitten tulee tommonen suora kaunis tästä. Ohjailee vaan, että se menee tää viivaan. No. Nyt on niin kuin sanottu, että nyt tätä voi niin kuin leikellä tästä vaan ihan näin näitä paloja, jos haluaa, niin näin pois toisesta. Mutta voi ottaa myös tänne, käyttää näitä leikkuita, toiset käyttää ne niitä, laittavat tänne leikkuun. Mä en ole tätä paljon leikkuja käyttänyt, vaikka mulla on tuossa ihan vielä, tässä on tuo koko, niin nyt tästä sen käytöstä kannattaa. Se on piirretty tähän valmiiksi, mä piirtän tämmösen tussiviivan tähän ja se on 6 sentin kohdalla, se on semmonen paksu viiva ja sitten siellä vaan näin leikkelee näitä. No, ja se on ihan kuinka itse oman. Sitten mä teen tän vielä tästä näin, niin tulee. Nää on koko paloja. Jos pulla on nyt koko paloilla, niin sitten käytetään nämä palat ihan näin. Mutta tuossa työssä, niin siinä tehtiin semmoista vähän pientä ja hienompaa, niin se tehtiin puolipaloilla. Ja se tahtoo sanoa, että nämä palat sitten puolitetaan tästä näin. Ja sitä, mä oon sitä aina sitä mukaan, kun mä näitä tehnyt, niin mä oon sitten sitä mukaan tästä näitä näin leikata. Puoliksi, niin sitten mulla on puolipaloja. Niin se käy nopeasti. Näin tapahtuu tämä palojen leikkaus. Ja seuraava vaihe on sitten niiden toi teippaus.